suojaamaan silmiä roskilta, mutta niille on ihmiskunnan historiassa jo kauan ladattu muita merkityksiä. Niin, tähän ihmisyyden visuaaliseen ytimeen katseensa tarkentaa nyt PSN punapääkaksikko. Miten ripsistä saadaan entistä pidemmät ja näyttävämmät? Joka aamu sama juttu näiden ripsien kanssa. Tällä geeniperimällä ei kyllä todellakaan juhlita. Ja toisin kuin ne kaikki mainostajat väittää, niin ei nämä ripsarit kyllä lisää pituutta ja tuuheutta mitään 700%. Eikä arkena jotenkin jaksaisi niin kuin näiden tekoripsien kanssa pelata. Jotain tällä asialla pitäisi tehdä. Siis täytyyhän olla muitakin keinoja. Riikka, nyt on semmoinen tilanne, että ripsiin pitäisi saada vähän ytyä. Onko se ripsien pidennys nyt ainut meidän vaihtoehto? No ei itse asiassa. Nyt on tullut paljon uusia metodeja markkinoille ja mekin teemme tämmöistä ripsien tyvikohotusta, mikä on ollut tosi suosittu. Eli sillä saadaan luonnollisesti omat ripset tosi pitkän näköiseksi. Hellävarainen käsittely ja kestää myös ripsissä pitkään, ihan parisen kuukautta. Sitten toinen vaihtoehto on tämmöinen kotihoitotuote ja sen ideana on se, että se oma ripsi lähtee kasvamaan niin kuin pituutta pidemmäksi kuin se normaalisti kasvaisi. Eli saadaan se semmoinen lepovaihe poistettua. Mitäs etuja näissä on verrattuna ripsien pidennyksiin? Muun muassa se, että ne on tosiaan omat ripset sitten, oli se sitten tyvikohotus tai tämä kotihoitotuote, niin niiden kanssa voi elää sitten ihan normaalisti. No, jos mä sit rupean kokeilemaan tätä Revitalashia. Hyvä juttu. Mä buukkaan ajan tyvikohotusta varten. Amerikkalaisen silmälääkärin kehittämän Revitalashin ympärillä pyörii jättibisnes. Siitä on tullut maailman käytetyin ripsien kasvatustuote. Ainetta levitetään ripsien tyveen 1–2 kertaa vuorokaudessa. Tehon pitäisi alkaa näkyä parin viikon tai kuukauden käytön jälkeen. Ainakin näin aluksi tuo aineen käyttäminen on tuntunut tosi helpolta. Ja oishan se ihan mahtavaa, että saisi semmoiset kunnon tuuheat räpsyripset. Ei muuta kuin odotellaan ja katsotaan miten käy.